2020-luvun uudet ammatit kertoo sen, että tulevaisuudessa työnteon tavat ja toiminta muuttuu vahvasti. Ja Modeolla ollaan ketterästi kehittämässä uusia ratkaisuja ja lähtökohtia, jotta pystytään vastaamaan näihin muuttuviin työnteon tapoihin. Modeo on yritys, joka pystyy vastaamaan niihin asiakkaan tarpeisiin sillä tavalla, että toteutetaan yleensä niitä julkilausumattomia asiakkaan unelmia ja tarjotaan sellaista ratkaisua, mitä asiakas ei välttämättä osaa heti odottaa. Modeolla työnteko ja työ koostuu hyvin monesta osasta ja esimerkiksi henkilökohtaisesti pystyn tarjoamaan asiakkaalle sitä ratkaisukeskeisyyttä, asiantuntemusta ja kokonaisvaltaista projektin hallintaa yhteistyötaitoja unohtamatta. Päädyin Modeolle työharjoittelun kautta osana opintoja ja sen myötä myöskin sain innostuksen jatkaa Modeolla ja päädyin pääkaupunkiseudun toimipisteeseen. Sain myöskin olla mukana Pohjois-Suomeen avattavan uuden myymälän perustamisessa ja ollut siitä lähtien vahvasti mukana myöskin valtakunnallisesti projekteissa. Olen Riku Tulkki ja toimin Modeolla projektimyynnin ja suunnittelun tehtävissä.